Tyypillistä. Et sit just kun pitäis lukea, niin sä menet paskalle. Todellisuuden tuntosarvet. Jokainen päivä on yksi 100 001 lokerosta harhanäkyjemme lippaassa. Kuu, pyöreäkahvainen veitsi, leikkaa terävät varjot pimeydestä, ja me rukoilemme seisten, ja me rukoilemme istuen, ja me rukoilemme polvillemme. Suurten kallioiden edessä, ja meistä tihkuu vettä kuin tomaateista niitä veitsellä pilkotessa. Eikä mikään ala, eikä mikään loppu. Kaikki on ehdottoman varmaa. Erään aikakauden loppu katsoo ikkunasta minua silmilläni. Selkäni takana röykkiö ilosta kirmaavia eläimiä, sorkkien kopsetta, lintujen kujerrusta. Erään aikakauden loppu katsoo minua armottomin silmin ja sanoo, kaikki on lopussa. Vain pienipäinen kissa jaksaa kehrätä uskoa tulevaan. Sen naukaisut virittävät ilman jollekin, joka on tuleva. Tämän kaiken jälkeen, kun eräs aikakausi on päättynyt, minun on sormeiltava tieni tästä tiheiköstä läpi kuivan ilman, joka heiluu kevyenä kuivissa ruohoissa. Maailman tislausnesteenä veri, minän jälkipyykkinä sinä. Yksinäisyyteni kerrannaisvärit toistavat jokaisen aamun kumppanuutta valoon. Elämän viaton sukutaulu edessäni, miljoonien vuosien ihmisten ajatukset, heidän yksinäisten hetkeensä raidat soivat yhä sielussani. Miten liikuttavasti elämä liikuttelee leukojaan kuin empien, purskahtaisiko itkuun vai nauruun, minut nähdessä valtavan kahvimukini takana, koettaen piilotella yksinäisyyteni valtavuutta, sen avomeren laajuutta, jossa jokainen yksinäinen purjehtija on kumppani tulevalle lopulliselle hetkelle, kun ihminen itsessään on matka ja sen väline, viimeisen satamat valot. Ja tätä yksinäisyyden loputonta aapista me tavaamme jokaisessa ihmissuhteessa, kertaamme lopullista hyvästi jättöä. Tuuli kantaa helmassaan riikikukon tuhatsulkaisessa pyrstössä tuhansien pettymyksien laahusta muistojen. Tuulen kuorma on valtava miljooneissa tonneissa, massan paino. Ja joka syksy sama näytelmä. Muistojen 1000 tonnista kuormaa tuuli laahaa muessaan. Kyydissään minä ja minun vähäpätöinen ja ristiriitainen elämäni pettäjänä ja pelot petettynä. Riikinkukon satasulkaisesta pyrstöstä minua tuijottaa aina yhtä monta silmää kuin on sulkaa, yhtä tunteettomina kuin minä olin rikosta tehdessäni tai ollessani sen uhri. Joka syksy teloittaja ja teloitettu kohtaavat. Tuuli vie mennessään taistelijoiden ruumiit. Voittajaa ei ole. Tuuli syventää ihmisen muistia, tekee siihen syviä viiltoja, efektejä syksyn tuotevalikoimaan. Lehdet kirurgin veitsinä avaavat vuosien takaiset muistumat, aukaisee unelmat. Tuulen pitsikaatto näpäytyksiä ajan kojelautaa vasten soi sävel mysteerisonaatin. Planeettamme kotihengetär kiihdytyskaistalla tornadon esiliinana. Tuuli.